No niin, morjesta YouTube. Tänään pelataan mun soloplayta. Oho. What? Laggaako vähän? Laggaako vähän? Siis ei vähäkään. Dirtti on tommosta. What? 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 What the? Okei. Joo. No mä vähän vaan esittelen tänään paikkoja. Tässä on mun farmi, joo. Ja sit täältä mä löysin noin 2 timanttia, mikä näkyy tossa. Tommonen iso paikka. Joo, lagaa vähän, sori tää maailma. Ei tää muuten ollut näin laginen, mutta tää texturepäkki saattaa vähän ottaa. Joo, tossa oikeesti se on kerkeä. No, vähän bugaa. No mun kämppä ei oo nyt niin hyvä, että... Joo, tossa on vaan jotain ruokaa. Noin. Ja tuolla mun hajonnet armorit. Joo. Kivoja noi timantit. Joo, en mä ironi tällä hetkellä tarvii. Ei jumalauta. Keikä. No, sori, mä en oo aloittanut tekemään näitä videoita. Mutta, joo. No joo, ei mitään tässä. Mä en paljon tästä enää näytä, kun näytän vaan vielä ulkopuolella, niin siitä lopettaa tää video. No, saakeli kun tää bugaa tää ruutu. Se näyttää, että se bugaa, mutta se ei oikeasti bugaa. Tulee vaan toi ruutu pieni, lageja saattaa tulla. Noin. Ai siinä on dirttiä, mitä hellä. Mä en nyt ymmärrä, tää dirtti lagaa jotakin aika pahasti. Ennen ei oo lagannut näin pahasti dirtti. Dirt. Ja Cobblestonekin on semmoista. Mitä? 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 What? Ihan pikkusen lagaa maailma. No joo, tässä on viidakko ja... Mä spawnasin tuonne viidakkoon tuonne päin ja... En vitti lähteä näyttää. Jos ihmettelen miten nää tehdään, niin mä voin näyttää jossain jaksossa. Eli mä alan tekemään nyt uutta maailmaa ja mä toivon, että tulee tykkäjiä ja tilaajia, eli... Joo, eli kohta aloittaa uusi maailma, jos se on moro.